Taimi pelaa laitaan. Sitten lähtee Sumusalon avaus. Ylätupa on menossa pallon perään. Ylätupa pääsee sieltä tulemaan ja Hartman kaataa Ylätuvan. Ja siitä nousee myös Michael Hartmanille keltainen kortti ja mennään rangaistuspilkulle. 11 peliminuuttia. Näin IFK Mariehamn saa sitten loistavan mahdollisuuden siirtyä tässä ottelussa vierasjohtoon. Hartman tulee maaliltaan vastaan. Ei ennätä siihen palloon. Hienosti pelaa Ylätupa tuon tilanteen. Ja näin on sitten Albion Ademilla mahdollisuus viedä vieraat johtoon. Ademi siis onnistunut tämän kauden aikana 13 kertaa. Ja tuleeko tästä nyt sitten Ademin 14 maali tälle kaudelle? Se on kenties todella iso maali IFK:lle, jos Ademi onnistuu. Ademi lähtee vauhtiin, laukoo ja laittaa pallon alakulmaan. Ja näin IFK Mariehamn siirtyy 0-1 vierasjohtoon. Albion Ademi maalin tekijänä.